1. Aja. Vasen 90 pyöree, irra. Ja oikee 90 pyöree. Ja oikee 90. Ja vasen 90 pyöree. Ja nyppy. Ja vasen 90. Ja vasen 90. Vasen 3, pitkä, aukee, ja vasen 4, kirraa, ja lyhyt, oikee 3, ja vasen 2, ja oikee 4, pitkä, kirraa 90, ja vasen 2, ja vasen 90, ja vasen 90. Vasen 90 pyöree, irra, ja oikee 90 pyöree. Ja vasen 90 pyöree. Ja nyppy, ja vasen 90, ja vasen 90. 100. Vasen 3, aukee, ja vasen 4, pitkä, kirraa 3, ja lyhyt, oikee 3, ja vasen 2, ja oikee 4, pitkä, kirraa 90, ja vasen 2, ja vasen 90, ja vasen 90. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Vasen servo. Oikee servo, 120. Vasen täys. Vasen servo. Oikee 6. Vasen 5, leikka. Oikee 5, virraa 4, vasen täys, yli. Oikee servo, 100. Vasen täys. Vasen servo. Oikee servo. 120. Vasen täys. Vasen servo. Oikee 6. Vasen täys. Ja yli nypyy. Oikee servo. 100. Vasen 6. 200. Vasen 5. 100.
Vasen servo. Oikee 6. Vasen 6. Oikee 6. 100. Oikee servo. Kiemurtaa. Yli nypyy. Ja vasen 4, kirraa. Pidä oikee. Ja yli. Vasen servo. Vasen 6. Oikee 5. Oikee servo. 100. Vasen servo. Oikee servo. 120. Vasen täys. Vasen servo. Oikee serpo. Vasen serpo. Oikee serpo. Levenee. Vasen 5. Oikee 6. Leikkaa. 160. Vasen 5. Kirraa. Oikee 6. Ja huomio. Yli. Sido. Oikee 5. Hapene. Vasen 4. Vasen 3. Kirraa. Oikee 6. 200. Oikee 6. Pitkä. Kirraa 5. Vasen 4. Kirraa. Vasen täys. Ja yli. Oikee 4. Älä. Vasen 6. Oikee täys. Oikee 6. Oikee täys. Keskeltä. Ja yli. Vasen 2. Hapenee. Oikee servo. Vasen servo. 120. Oikee servo. 100. Vasen 3. 140. Vasen 5. Vasen serpo. Oikee 5. Oikee 4. Kapenee. Vasen 5. Oikee serpo. Vasen 6. Vasen servo. Oikee 90. Leikkaa. Vasen 5. Kirraa. 100. Oikee servo. Vasen 5. Vasen 4. Kirraa. Vasen 6. Oikee 3. Kirra 8.
Oikee 5. Vasen täys. Vasen 4. Kira 3. Vasen 6. Oikee 4. Vasen 5. Vasen 6. Oikee 3. Pitkä. Oikee 6. Vasen serpo. Vasen 6. 300. Maali. Aja. Oikee 5, pitkä, kirraa. Vasen 3, älä. 180. Vasen 3, kirraa, älä. Oikee 2. Oikee 3, älä. 180. Yli nyt. Oikee 5. Leikkaa. Huomio. 100. Vasen serpo. 100. Oikee serpo. 120. Vasen 4, kirraa. Aukee. Ja vasen 4, pitkä. Varo. Oikee serpo. Vasen 90, leikkaa. 140. Jarru. Ja yli. Vasen serpo. Kirraa lopussa. Oikee serpo. 160. Huomio. Vasen 4. Kirraa 90. Oikee 90, pitkä. 120. Oikee 90, leikkaa. Vasen serpo. Oikee 90, pitkä pyöree. Vasen 4, pitkä kirraa lopussa.
Oikee 3. Levenee. Pidä oikee. Puoli pitkä. 160. Oikee 4. Levenee. Yli. 140. Jarru. Oikee serpo. Vasen serpo, kirraa. 120. Vasen 3, leikkaa. 100. Tupla huomio. Yli nyky ja oikee 2, pitkä. 120. Vasen serpo. 140. Vasen 4. Leikkaa. Hyppy keskeltä. Vasen 3. Pitkä. Heti. Yli. Pidä oikee. 100. Oikee serpo. Levenee. Vasen 4, leikkaa. Oikee 4, kirraa. Yli nyky. Ja oikee 3, kirraa. Vasen 90, pitkä. Oikee 90, levenee. Yli ja vasen serpo. 120. Oikee täys. 100. Hyppy. Ja. Oikee 5. Pitkä. Kirraa. Vasen 5. Leikkaa. Oikee 4. Kirraa. 100. Vasen 3. Älä. Oikee täys. 140. Oikee serpo. Kirraa. Vasen 3. Leikkaa. Oikee 90. Kiemurtaa. Vasen serpo. Kirraa. Oikee 4. Leikkaa. Vasen 4. Leikkaa. Oikee serpo. Heti. Vasen 2. 140. Huomio. Vasen 90. Pitkä. Oikee 3. Ja huomio. Lyhyt. Vasen serpo. Oikee serpo. 140. Vasen 4, älä. Oikee 5, levenee. Vasen 4, kirraa. Maali. Aja.
Oikee 4, pitkä. Kiraa 90. Ja vasen serpo. Oikee 90. Vasen 5, kira 3, apenee. Oikee 3, leikkaa. Vasen 4, kirraa. Vasen 5, ja yli, ja oikee 4, pitkä, kiraa 90, 120. Nyppy, ja vasen 3, pitkä, kirraa, ja oikee 4, leikkaa, yli nypyyn, ja vasen 5, pitkä, kirraa, yli, ja oikee 3, älä, aukee, 120. Oikee 5, pitkä, kirraa, yli nypyyn, ja vasen 3, pitkä, aukee, ja oikee 5, pitkä, varo, oikee serpo, lyhyt. Oikee 4. 120. Pikku nyppy ja vasen serpo. Kiemurtaa keskeltä. 120. Oikee serpo. Oikee 5. 100. Vasen serpo. Oikee 5 ja vasen 3. 120. Oikee 4 pitkä kirraa ja vasen 3 pitkä ja vasen 3, leikkaa. Oikee 5, yli ja vasen 4. Oikee 4. Ja oikee serpo. Yli nyky. Pidä oikee. Ja vasen serpo. Älä. Ja oikee 6, yli. Oikee 90. Leikkaa. Vasen 3. Leikkaa. Pomppu. Pidä oikee. Varo. Älä. Vasen 90. Pitkä. 100. Varo. Älä. Oikee 3. Pitkä. Yli. Ja vasen 2. Vasen 4 ja oikee 3 pitkä. Vasen 3 leikkaa. Oikee 4 pitkä yli nypyy. Ja vasen 4 pitkä kirraa. Ja oikee 4 pitkä. Kirraa yli heti vasen 5. Nyppy ja vasen 90. Kirraa. Pidä ja oikee 6. Pitkä. Kirraa. Varo kapenee. Ja vasen 5. Kirraa. Huomio. Vasen 4. Ja oikee 5. Älä. Ja vasen 6. Oikee 3. Kapenee. Vasen 6. Pitkä. Ja 150. Vasen 90, pitkä. Ja oikee 4, pitkä. Ja vasen 5. Oikee 90, pitkä. Ja vasen 3. 100. Oikee 4, pitkä. Ja vasen 90, pitkä. Varo kapenee. 120. Jarru.
oikee 90 pitkä ja vasen 4 pitkä. Oikee 3 pitkä, kirraa, huomio, kapenee ja vasen 3 pitkä, aukee. Oikee 3, älä. Vasen 5, älä. Oikee 90, kirraa, yli. Vasen 5, oikee 4, älä. Vasen 5, kirraa, ja vasen serpo. Kiemurtaa keskeltä. Oikee serpo. Oikee 6. Vasen serpo. Ja. Oikee 3. Leikkaa. Vasen 3. Leikkaa. Oikee 5. Pitkä. Ja. Oikee 3. Leikkaa. Vasen 5. 100. Oikee 5 pitkä, kirraa 3, kapene ja vasen serpo, 100. Oikee 2, leikkaa ja vasen 6. Oikee 4, leikkaa, kirraa, yli nypyyn, vasen 5 pitkä ja vasen 2. Kiemurtaa keskeltä. Oikee 90. Ja yli. Pidä vasen. Oikee 4. Älä. Vasen 2. 100. Kiemurtaa. Oikee 5. Vasen 6. Varo. Yli. Ja oikee 90. Pidä oikee. Om. Ja vasen 3. Leikkaa. Oikee 6. Pitkä. Ja oikee 4. Leikkaa. Heti. Vasen 5. Pitkä. 140. Om. Vasen serpo. Oikee serpo. Vasen täys. Yli. Oikee 5. Ja. Vasen serpo. Oikee 2. Pitkä. Ja. Vasen 3. Hyppy. Kiemurtaa. Hyppy. Pidä vasen. Ja. Oikee 2. Älä. Ja. Vasen 2. Oikee 3. Pitkä. Ja vasen 2. Pitkä. Oikee 90. Älä. Yli. Oikee 5. Vasen 3. Hyppy. Pitkä. Pidä vasen. Oikee 6. Oikee 90. Ja vasen 90. Pitkä. Ja. Oikee 5. Vasen 90. Ja oikee 3. Pitkä. Levenee. Yli. Hyppy. Keskeltä. Vasen 90. Maali.
3, 2, 1, aja. Yli. 180. Vasen 6. 200. Huomio. Oikee 4. Levenee. Ja pidä vasen. Oikee 4. Kirraa. 160. Pidä oikee. Yli. Vasen 4. Oikee 6. 200. Yli. Pidä oikee. 140. Vasen 5. Oikee täys. Vasen 6. Pitkä. Oikee 6. Yli. Vasen 5. Huomio. Yli nyty. Ja. Oikee 4. Pitkä. Vasen 4. Yli nyty. Ja. Oikee 5. Ja. Vasen 4. Oikee 4. Vasen täys. Huomio. Kirraa. Vasen 90. Kapenee. Oikee 4. Levenee. 140. Vasen täys. Oikee 5. Ja huomio. Vasen 3. Oikee 90. Kirraa. Vasen 6. Leikkaa. Ja. Oikee 5. Vasen 3. Älä. Oikee 5. Vasen 3. Pitkä. Oikee 4. Älä. Ja. Oikee 4. Vasen 3. Oikee 5. Pidä oikee. Ja. Yli nyppy. Vasen täys. Oikee 6. Vasen 5. Ja. Huomio. Oikee 90. Älä. Vasen 6. Vasen 4. Pidä vasen. Heti. Oikee 4. Levenee. Oikee täys. Vasen 6. Kirraa. Vasen 3. 120. Oikee 6. Pidä vasen. Oikee 4. Kapenee. Vasen 5. Yli. 100. Oikee 5. Levenee. Leikkaa. 160. Oikee 6. Yli. Ja. Suoraksi. 200. Oikee 5. Pitkä. Oikee 5. Kapenee. Vasen 4. Yli. Vasen 6. Ja. Vasen 5. Kiemurtaa. Oikee 3. Vasen 5. Ja yli. Oikee 4. Levenee. 200. Pidä vasen. Yli. Oikee 5. Vasen 4. Oikee 5. 180. Vasen 4. Leikkaa. 100. Vasen 4. Vasen 5. Vasen 6. Ja. Oikee 4. Levenee. Ja. Oikee 4. Kapenee. Vasen 6. Vasen 6. Oikee täys. 120. Vasen täys. 120. Huomio. Pidä vasen. Ja. Oikee 90. Älä. 200. Vasen 6. Yli. Oikee 6. Yli. Pidä vasen. Vasen 6. Pitkä. 150. Oikee 6. Yli nyppy. 160.
Oikee 6. Leikkaa. Vasen 6. Yli nypyn. Oikee 6. Vasen täys. Irraa. Ja vasen 4. Nopenee. Oikee 6. Ja vasen 90. Oikee 4. 140. Oikee 6, kapenee. Oikee 5, 120. Vasen 3, kirraa. 250. Oikee 6, ja vasen 5, ja oikee 4. Vasen 4. Oikee 6, 200. Vasen 5, pitkä, ja oikee täys, älä. Huomio, ja oikee 3. Vasen 5, yli. Oikee 4, älä. 200. Oikee 6. 120. Vasen 6. Ja oikee 5. 120. Vasen 5. 140. Pidä vasen. Oikee 6. 120. Oikee 6. Ja vasen täys. 300. Oikee 6. Vasen 5. Kirraa. 180. Varo, varo. Oikee 5. Vasen 4. Ja oikee 4. 250. Vasen 6. 180. Vasen 5. Ja huomio. Oikee 5. Kapenee. Vasen 3. Oikee 4. Älä. 180. Oikee 6. Levenee. Vasen 5. Ja yli. 160. Vasen 6. Oikee 5. Pitkä. Vasen 4. 200. Oikee 4. Leikkaa. Vasen 4. Pitkä. Oikee 6. Pitkä. Oikee 5. Levenee. Vasen täys. Oikee täys. Vasen täys. 160. Oikee 6. 120. Huomio. Oikee 4. Kapenee. Hyppy. Pidä oikee. 120. Vasen 5. Pitkä. 160. Pidä oikee. Ja. Vasen 6. Pitkä. Vasen täys. Ja. Oikee täys. Huomio. Oikee 3. Vasen 4. 150. Oikee 5, irra, yli nypyn. Vasen 6, pitkä. 140. Oikee 5, irraa, yli. 250. Vasen 5, 200. Yli nypyn, pitkä, luoraks. 140. Vasen 6, ja huomio. Oikee 5, pitkä. 300. Oikee 6. Levenee. 200. Huomio. Huomio. Vasen 6. Kirraa. Vasen 4. Kapenee. Oikee 90. Kirraa. Maali.
3, 2, 1, aja. Oikee 5. Vasen 6. Vasen 4. Oikee 90. Vasen 4. Oikee 6. Vasen 6. Vasen 6 ja yli. Oikee 90. Oikee 4. Vasen 3. Oikee 5. Oikee 5. Vasen 4. Vasen 6. Vasen 5. Pitkä. Oikee 4. Vasen 5. Vasen 4. Oikee 4. Vasen 6. Ja yli. Vasen 5. Pitkä. Ja huomio. Irraa. Oikee 4. Vasen 4. Oikee 5. Ja yli nyt. Oikee 4. Vasen 3. Oikee 5. Vasen 4. Vasen 90. Vasen 3. Ja oikee 90. Irraa. Oikee 4. Ja yli. Vasen 5. Oikee 3. Oikee 6. Vasen 5. Pidä vasen. Maali. Aja. Vasen 3. Oikee 2. Vasen 4. Pitkä. Irraa pahasti. Yli nyky. Ja oikee 4. Leikkaa. Huomio. Hyppy. 140. Oikee 3. Älä. Huomio. Vasen 90. Irraa. Notkoon. Oikee 90. Oikee 5. Ja. Vasen serpo. Oikee 90. Älä. Pomppu. Ja. Vasen 90. Oikee serpo. Vasen
Vasen 4 ja varo. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Oikee 3. Yli. Vasen serpo. Oikee serpo. Yli nypyyn. Vasen serpo. Oikee 5. Oikee serpo, kapene. Vasen 5. Oikee 5, älä. Vasen serpo. Oikee 3, pitkä, kirraa. Vasen 2, varo ulkona. Oikee 3, pitkä, kirraa lopussa. Vasen 4. Yli. Kapenee. Huomio. Vasen 4. Oikee serpo. Vasen 3. Oikee 3. Vasen 4. Kirraa. Yli nypyy. Ja oikee 4. Vasen serpo. Vasen 4. Oikee serpo. Vasen 3, kapenee. Oikee 4, leikkaa, kirraa, kapenee. Vasen 3, leikkaa, kirraa. Pomppu. Oikee 90, leikkaa, vasen 3, oikee 3. Pomppu. Vasen 3, kirraa, oikee 3, leikkaa, vasen 90. Oikee 2, pyöree. Vasen 2. Hyppy. Oikee 90. Vasen 90. Vasen 90. Oikee 2, älä. Vasen 2. Oikee 90. Pomppu. Vasen 3. Vasen 90. Kirraa. Oikee serpo. Oikee 90. Vasen 3. Kirraa. Oikee 90. Vasen 90. Älä. Oikee 90. Kapene. Vasen 3. Oikee 3. Ja. Oikee 3. Vasen 90. Plus. Hyppy. Vasen 4. Pitkä. Oikee 90. Pidä oikee. Vasen 3, kirraa. Vasen serpo. Oikee serpo. 200. Pidä vasen. Ja oikee 3, puoli pitkä. Vasen 3, leikkaa. Oikee serpo. Vasen 5. Vasen serpo.
Oikee 5 ja pyri. Ja vasen 4, älä. Oikee 3. Vasen 3, älä. Oikee serpo. Yli. Ja vasen 5, kirraa. Oikee 90, pitkä. Vasen serpo. Oikee 3, pitkä. Vasen serpo. Oikee 4, älä. Vasen 4, oikee serpo. Vasen 6 ja oikee 5, pitkä. Vasen serpo. Oikee 6. Oikee serpo. Vasen serpo. Huomio. Ja yli. Ja oikee 3. Tiukka. Oikee 3. Kapenee vasen 90. Älä. Vasen 3. Oikee 2. Vasen 3. Kirraa. Yli. Kapenee. Oikee 3. Kirraa. Vasen serpo. Oikee 5. Oikee 90. Pyöree. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Pitkä. 100. Huomio. Hyppy. Tupla huomio. Yli. Ja oikee 4. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Jarru. Oikee serpo. Vasen 4. Kirraa. Pomppu. Oikee 90. Pitkä. Pyöree. Pomppu. Hyppy sido. Oikee 90. Älä. Vasen 3. Pitkä. Oikee 3. Kirraa. Vasen 90. Oikee 90. Vasen 3. Hyppy sido. Vasen 4. Oikee 3. Kirraa. Oikee 4. Vasen serpo. Oikee 3. Kirraa. Yli. Ja vasen 90. Älä. Oikee 2. Vasen 5. Vasen 90. Pyöree. Oikee 3. Kirraa. Ja yli. Vasen 3. Pitkä. Älä. Maali.
3, 2, 1, aja. Nuoraks. 100. Oikee 2. Älä. Oikee 90. Vasen 90. Älä. Vasen 4. Pitkä. 108. Oikee 3. Kapenee. Oikee 2. Vasen 3. Irraa. Oikee 3. Leikkaa. Vasen 3. Pitkä. Oikee 4. Leikkaa. Älä lopussa. Vasen 4. Vasen 3. Irraa. Pidä vasen. Vasen 3. Vasen 4. Leikkaa. Vasen 3. Leikkaa. Oikee serpo. Kapenee. Vasen 5. Yli. Ja oikee 3. Vasen 3. Vasen 4. Pitkä. Älä lopussa. 120. Vasen 90. Kapenee. Vasen 4. Oikee 3. Leikkaa. 100. Vasen 3. Pitkä. Oikee 5. Vasen 90. Kapenee. Oikee 90. Leikkaa. Maali. Lyhyt. Vasen 3. Ja oikee 3. Vasen 3. Irraa. Oikee 2. Puoli pitkä. 400. Oikee 2. Vasen 2. 180. Lyhyt. Oikee 5. Vasen 4. Ja huomio. Vasen 2. Oikee 2. 100. Vasen serpo. Lyhyt. Oikee 6. Vasen 6. 250. Vasen 90. Ja vasen 6. Pidä oikee. Kiemurtaa. Lyhyt. Oikee 3. Lyhyt. Vasen 4. Oikee 4. Oikee 5. Ja huomio. Vasen serpo. Ja oikee 90. Vasen 6. 120.
Oikee 5 ja pomput. Vasen 5. Pidä oikee. 100. Tiukka. Varo. Hyppy sido. Maali. Aja. Oikee 5, pitkä kirra. Vasen 3, älä. 180. Vasen 3, kirra, älä. Oikee 2. Oikee 3, älä. 180. Yli. Oikee 5. Leikkaa. Huomio. 100. Vasen serpo. 100. Oikee serpo. 120. Vasen 4, kirraa, aukee. Ja vasen 4, pitkä. Varo. Oikee serpo. Vasen 90, leikkaa. 140. Jarru. Ja yli nyky. Vasen serpo. Kirraa lopussa. Oikee serpo. 160. Huomio. Vasen 4. Kirraa 90. Oikee 90, pitkä. 120. Oikee 90, leikkaa. Vasen serpo. Oikee 90, pitkä, pyöree. Vasen 4, pitkä, kirraa lopussa. Oikee 3. Levenee. Pidä oikee. Puoli pitkä. 160. Oikee 4. Levenee. Yli. 140. Jarru. Oikee serpo. Vasen serpo. Kirraa. 120. Vasen 3, leikkaa. 100. Tuplahuomio. Yli nyky. Ja oikee 2, pitkä. 120. Vasen serpo. 140.
Vasen 4. Leikkaa. Hyppy. Keskeltä. Vasen 3. Pitkä. Heti. Yli nyky. Pidä oikee. 100. Oikee serpo. Levenee. Vasen 4. Leikkaa. Oikee 4. Kirraa. Yli. Ja. Oikee 3. Kirraa. Vasen 90. Pitkä. Oikee 90. Levenee. Yli. Ja. Vasen serpo. 120. Oikee täys. 100. Hyppy. Ja oikee 5. Pitkä. Kirraa. Vasen 5. Leikkaa. Oikee 4. Kirraa. 100. Vasen 3. Älä. Oikee täys. 140. Oikee serpo. Kirraa. Vasen 3. Leikkaa. Oikee 90. Kiemurtaa. Vasen serpo kirraa. Oikee 4. Leikkaa. Vasen 4. Leikkaa. Oikee serpo. Heti. Vasen 2. 140. Huomio. Vasen 90. Pitkä. Oikee 3. Ja huomio. Lyhyt. Vasen serpo. Oikee serpo. 140. Vasen 4. Älä. Oikee 5. Levenee. Vasen 4. Kirraa. Maali. Vasen täys. Oikee 5. Oikee serpo. Vasen 5. Vasen 4. Pitkä. Kirraa 90. Oikee 5. Oikee 3. Vasen 3. Oikee 5. Oikee 3. Vasen 5. Vasen 2. Pitkä. Oikee 5. Oikee 3. Kirraa. Oikee 3. Vasen serpo. 100. Oikee 5. Kirra 3. Vasen 3. Leikkaa. Oikee serpo. Oikee täys.
Vasen serpo. Oikee 6. Vasen 3, leikkaa. Vasen 5. Ja oikee serpo. Oikee täys. 150. Oikee 3, leikkaa. 100. Vasen serpo. 140. Oikee serpo. Vasen serpo. Oikee 90. Levenee. Pidä oikee. Ja yli. Vasen 6. Vasen 6. Leikkaa. Vasen 5. Leikkaa. Oikee 6. Vasen 4. Kapenee. Oikee täys. Oikee 3. Vasen 4, pitkä, kirraa lopussa. 180. Vasen 4, leikkaa. Oikee 3, kirraa 90. Oikee 3. Vasen 4, leikkaa. Yli. Ja vasen 4, leikkaa. Oikee 4. 160. Vasen 5. Oikee 4. 100. Vasen serpo. Oikee serpo. Vasen serpo. Oikee serpo. Oikee täys. 120. Vasen serpo. Oikee serpo. 100. Vasen serpo. Vasen 5. Ja tuplahuomio. Oikee 5. Oikee serpo. Oikee täys. Vasen 5. Lekka. Oikee 6. Mitkä? Kirraa lopussa. 120. Vasen serpo. 100. Vasen 5. Leikkaa. Ja tuplahuomio. Oikee 6. Leikkaa. Vasen 5. Oikee serpo. 100. Oikee 5. Mitkä? 140. Yli. Oikee 5. 120. Vasen serpo. Oikee täys. Vasen 5. Oikee serpo. Oikee 6. 120.
Vasen serpo. Oikee serpo. Oikee täys. 100. Vasen serpo. Vasen 3, kirraa. Oikee 5, leikkaa. Vasen 5. Oikee serpo. Oikee täys. 120. Vasen serpo. Oikee serpo. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Lyhyt vasen 4 ja oikee 4, vasen 5, oikee 90, vasen 3, älä. Vasen 4, kirraa ja lyhyt, oikee 4. Yli nyky ja vasen 6, pitkä kirraa. Huomio. Oikee serpo. Huomio. Oikee 5, kirraa yli, kapene. Vasen 5, pitkä, kirraa. 140. Oikee 5, yli. Huomio. Oikee 4. Kirraa. Alas. Pidä oikee. 120. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Oikee 3. Yli. Vasen 6. Ja. Huomio. Yli. Ja. Oikee 5. Kirraa. Kapene. Vasen 3. Ja. Yli. Ja. Vasen 5. Pitkä. Kirraa.
Oikein 4, älä. Kirraa. Ja yli nyky. Huomio. Vasen servo. 120. Oikee 6. Vasen 6. Oikee 6, pitkä. Jatkuu yli nypyn. Oikee 5. Huomio. Vasen 6, yli nypyn. Ja. Oikee 3. Kapenee. Vasen 5. Ja. Tupla huomio. Yli. Ja. Vasen 4, irraa. Ja. Oikee 90, pitkä. Oikee 6. Yli nyky. Ja vasen 5. Pitkä. Kirraa. Huomio. Oikee servo. Älä. Hyppy. Ja vasen 5. Ja yli. 100. Pidä oikee. Oikee 5. Kirraa. Ja yli nyky. Vasen 6. Pitkä. Notkoon. Ja vasen 5. Ja huomio. Pidä oikee. Oikee 5. Kirraa. Yli. 140. Vasen 5. Pitkä. 250. Kirraa. Huomio. Oikee 5. Kirraa 3. Ja yli. Vasen 4. Kirraa. Oikee 6. Ja yli. Pidä oikee. Vasen 6. Pitkä. Kirraa. Yli. Ja. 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 Oikee 4. Kirraa. Vasen 4. 120. Huomio. Jarru. Oikee 4. Kirraa. Yli. Ja. Vasen 5. Ja. Oikee 90. Ja. Vasen 90. Vasen 4. Yli nyt. Ja. Oikee 3. 100. Vasen 4. Kyhy. 160. Yli. Ja. Oikee 4. Kapenee. Vasen 5. Kirraa. Yli nypyn. Ja. Oikee 4. Kirraa pahasti. 100. Vasen serpo. Vasen 3 ja yli nypyy. Oikee 6, pitkä. Kirraa. Kapenee. Vasen 5. Kirraa. Ja yli. Pidä vasen. 120. Oikee 4. Kirraa. Heti. Yli. Ja vasen 3. Kirraa. Lyhyt. Oikee 3. Ja huomio. Oikee serpo. Vasen 6. Yli. Ja oikee 3. Kirraa. Puoli pitkä. 100. Vasen 4. 180. Vasen 6. Pitkä. Oikee 5. Kirraa. Ja yli. Huomio. Vasen serpo. 140. Vasen 6. Kirraa. Ja yli. 180. Oikee 6. Pitkä. Kirraa. Ja huomio. Oikee 4. Lyhyt. Ja vasen 4. Pitkä. Kira 3. Yli nyky. Oikee 4. Pitkä. Vasen 5. Älä. 100. Oikee 3. Kirraa. Puoli pitkä. Vasen 3. Kirraa. Ja yli. 140. Lyhyt. Vasen 3. Älä. Oikee 3. Kirraa. 100. Vasen 4. Kirraa. Ja. Oikee 4. Pitkä. Kirraa.
Vasen kolme. Kirraa. Jatkuu yli nykyyn. Suoraan. Huomio. Oikee serpo. 120. Huomio. Yli. Ja vasen serpo. 160. Huomio. Oikee serpo. 160. Sido. Tupla huomio. Oikee 90. Pitkä. Kirraa. Vasen kolme. Kirraa. Ja. Vasen 90. Kapenee. Oikee kolme. Kirraa. Kapenee. Vasen kolme. Älä. Huomio. Ja. Yli nykyy. Ja. Vasen serpo. 100. Oikee kolme. Vasen neljä. Oikee kolme. Pitkä. Kirraa. Vasen kolme. Älä. Kirraa. Ja. Yli. Huomio. Oikee kolme. Pitkä. Kirraa. Ja. Oikee 90. Vasen kaksi. Älä. Ja. Oikee neljä. Lyhyt. 140. Oikee kuusi. Ja. Huomio. Vasen 90. Oikee kolme. Huomio. Oikee serpo. Kirraa. Vasen serpo. Kirraa. Oikee neljä. Pitkä. Kirraa. 120. Vasen kuusi. Ja. Huomio. Yli. Ja. Oikee serpo. Pidä oikee. Lyhyt. Oikee viis. Ja. Huomio. Vasen serpo. Pomppu. Ja. Vasen kolme. Vasen viis. Oikee käys. Ja. Vasen viis. Pidä vasen. Ja. Oikee neljä. 100. Huomio. Yli. Tupla huomio. Oikee serpo. 200. Vasen neljä. Kirraa. Oikee viis. 120. Huomio. Vasen serpo. 100. Vasen neljä. 120. Pidä vasen. Ja. Oikee kolme. 120. Vasen viis. 160. Tupla huomio. Oikee serpo. 180. Tupla huomio. Vasen kolme. Pitkä. Kirraa kahdeksi. Oikee kolme. Pitkä. Kirraa. Ja yli. Maali.
3, 2, 1, aja. Yli nypyn. Pidä oikein. 160. Huomio. Oikee 5 ja vasen 90. Pomppu. Oikee 90. Kirraa. 100. Vasen 90 plus. Vasen 4. Pitkä. 120. Oikee 4. Kirraa. Yli. Oikee 90. Kirraa. Vasen 90. Oikee 90. Leikkaa. Vasen 3. Kirraa. Puoli pitkä. Oikee 4. Pitkä. Älä lopu. Vasen 5. Vasen 4. Kirraa 90. Vasen 4. Vasen 3. Leikkaa. Oikee serpo. Pidä oikee ja yli ja oikee 3 kirraa. Vasen 5 pitkä. 120. Vasen 90 leikkaa. Vasen 3 leikkaa. Oikee 4 kirraa. Vasen 4. Kirraa. Huomio. Oikee 5. Vasen 90. Kapenee. Ja. Oikee 5. Älä. Vasen 4. Miinus. Yli nyky. Oikee 90. Kirraa. Vasen 3. Leikkaa. Ja. Oikee 90. Leikkaa. Varo. Oikee servo. Hyppy. Keskiltä. 160. Vasen 4. Kapenee. Ja. Oikee 4. Vasen 4. Kirraa pahasti. Leikkaa. Vasen 3. Kapenee. Oikee 5. Pidä vasen. Oikee 3. Leikkaa. Vasen 90. Älä. Oikee serpo. Kirraa. Kiemurtaa. 150. Varo. Vasen 4. Ja. Oikee 3. Kapenee. Vasen 4. Pitkä. Oikee 5. Vasen 90. Oikee 4. 120. Yli nypy. Pidä oikee. Yli nypy. Oikee 3. Vasen 90. Leikkaa. Oikee 3. Älä. Miinus. Vasen 3. Pitkä. 100. Vasen 4 kapenee. Vasen 5. Vasen 5 pitkä. Pomppu. Oikee 3 kapenee. Leikkaa. 200. Vasen 4 älä. Ja oikee 3 pitkä. 160. Yli. Pidä oikein. Oikee 4. Kirraa. Vasen 5. Pitkä. 120. Pidä vasen. Oikee 90. Älä. Tupla huomio. Pidä oikein. Alas. Vasen 3. Älä. Tiukka. Oikee 5. Pitkä. Yli nyky. Huomio. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. 90. Pitkä.
Oikee 90. Leikkaa. Maali pitkä. Yli. Pidä vasen. Vasen täys. Pitkä. 120. Yli. Vasen 4. Kapenee. 200. Vasen 5. Yli. Pidä vasen. Tupla huomio. Oikee 3. Pitkä. Aukee. Vasen 4. Oikee 90. Leikkaa. Vasen 4. 200. Oikee 4. Pitkä. Kapenee. Kirraa pahasti. Yli. Vasen 90. Kirraa. Oikee 6. Vasen 90. Oikee 5. Jarru. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Oikee 4. Lyhyt vasen 4, yli. Oikee 4, kapenee. Ja vasen serpo. Ja oikee 90. Oikee 4, yli. Ja vasen 2. Ja oikee 2. Ja vasen 3. Ja oikee 3. Pitkä kirraa. Ja lyhyt. Oikee 3. Ja vasen serpo. Ja oikee 3. Kapenee. Ja vasen 5. Ja oikee serpo. Ja vasen 4. Vasen 6. Ja oikee 5. Älä kirraa. 120. Huomio. Yli. Ja vasen 3. Lyhyt. Oikee 4. Ja vasen 6. Ja oikee 3. Älä kirraa. Vasen 3. Kapene. Älä. Vasen 3. Kirraa. Yli nykyy. Pitkä. 100. Oikee serpo pitkä. Vasen 5. Kirraa. Ja huomio. Vasen 3. Pitkä. Kapene. Oikee 4. Kirraa. Oikee serpo. Vasen 90. Oikee 5. Ja vasen serpo. Ja oikee 3. Ja vasen 4. Ja huomio. Reikä sisällä. Ja oikee 2. Vasen 2. Ja oikee 2.
Vasen 90, kirraa, yli. Ja oikee 4. Ja vasen 2, nekkaa. Ja yli. Ja oikee serpo. Vasen 90. Oikee 2. Vasen 90. Ja oikee 3. Ja vasen serpo. Ja oikee 3. Vasen 90. Ja oikee serpo. Oikee 3, kirraa, yli kapene, vasen 90. Vasen serpo. Vasen 4, kirraa, ja yli nyky. Ja oikee 2, tosi pitkä. Aukee, kirraa. Vasen 3, kirraa. Ja vasen 5, yli. Vasen 90, kapenee. Huomio, reikä sisällä. Ja oikee 2, ja yli. Vasen 3, kirraa. Ja oikee 3, pitkä, levenee. Huomio, vasen serpo kapenee. Vasen 4, kapenee. Ja oikee serpo. Ja vasen 90. Ja oikee 3, pitkä, kirraa. Ja lyhyt, vasen 3. Ja oikee 6, yli. Ja lyhyt, vasen 4. Huomio, vasen serpo. Oikee serpo, älä. Ja vasen 90, kirraa. Ja oikee 5. Ja vasen serpo. Oikee serpo. Ja lyhyt, vasen 3. 120. Tuplahuomio. Keskeltä hyppy sido. 100. Oikee 3. Pitkä. Kira 90. Yli. Ja vasen serpo. Ja oikee 6. Pomppu. Ja sido. Pomppu. Ja vasen 3. Kiraa. Yli. Vasen 2, kapenee. Ja oikee 2. Vasen 4, puoli pitkä. Ja oikee 90, älä. Ja vasen 5, ja yli. Ja oikee 3, kirraa. Vasen 3, kirraa, yli, levenee. Tuplahuomio. Lyhyt. Oikee 4. Vasen 3. Yli nyky. Ja vasen 90. Kirra pahasti. Kapenee. Ja oikee 4. Ja oikee 3. Ja vasen 2. Levenee. Oikee 4. Kirra. Yli. Ja oikee 4. Kapenee. Ja huomio. Vasen 5. Ja oikee serpo. Ja vasen 3. Ja keskeltä. Yli. Ja tuplahuomio. Vasen 5. Älä. Ja vasen serpo. Ja oikee 3. Kapene. Ja vasen 90. Kapene. Ja oikee 2. Ja vasen 4. Ja huomio. Oikee serpo. Ja yli nyky. Ja vasen serpo. Ja oikee 90. Vasen 90, yli nypyyn. Ja oikee 90.
Vasen 90. Ja vasen 2 pitkä. Pyöree. Älä. Ja vasen 90. Irraa pitkä. Ja oikee 90. Irraa 8 puoli pitkä. Vasen 90. Ja oikee 90. Keskeltä yli nypyn. 100. Vasen 5. 250. Vasen 5. Ja oikee täys yli nypyn. Ja keskeltä hyppy. 180. Vasen 6. Tupla huomio. Jarru. Vasen täys. Vasen 90. Kapenee. Älä. Oikee 4. Ja vasen 3. Kirraa. Ja oikee 4. Pitkä. Ja oikee 90. Ja lyhyt. Vasen 3. Leikka. Ja oikee 3. Kirraa. Ja yli nyky. Ja vasen servo. Puoli pitkä. Ja oikee 2 pitkä. Ja vasen 90. Ja oikee 3. Ja lyhyt vasen 4 yli. Lyhyt oikee 4 ja oikee 3 ja tupla huomio yli nyky. Ja vasen serpo. Oikee 4. Ja vasen 90. Ja oikee serpo. Oikee 4. Vasen serpo. Ja oikee 90. Ja vasen 90. Huomio. Ja yli. Ja oikee 90. Vasen 4. Irraa. Oikee 5. Vasen 2. Älä. Ja oikee 2. Pitkä. Älä. Kirraa. Ja vasen 3. Ja oikee 90. Ja vasen 90. Ja vasen 3. Ja yli. Ja oikee 2. Ja vasen 90. Pitkä. Irraa. Ja oikee 2. Vasen serpo. 200. Oikee 4. Irraa. Ja yli. Oikee 5. Yli nypyn. Vasen 4. Maali. Aja. Vasen 5. Ja hommu. Vasen 6. Ja yli. Oikee 6. Vasen 4. Irraa 90. Hommu. 100. Vasen 4. Oikee 3. Pitkä. Aukee irraa. 120. Lyhyt vasen 5. Ja yli. 160. Lyhyt. Oikee 4. Ja varo. Pomppu.
Vasen 6. Pitkä. 160. Keskeltä. Hyppy. 250. Keskeltä ja yli lyhyt. 200. Oikee 5. Lyhyt. 150. Vasen 4. Kirraa. Älä lopussa. Oikee 4. Kirraa. Puoli pitkä. Nopeenee. 100. Vasen 3. Kirraa. Lyhyt. Oikee 3. Keskeltä ja yli. Vasen 5. 100. Huomio. Ja yli lyhyt. Ja. Oikee 3. 120. Lyhyt. Vasen 4. Vasen 4. Pitkä. Kirraa ja yli nopeen. Ja. Oikee 4. Pitkä. Jatkuu yli nypyn. Vasen 4. Oikee 4. Kirraa. 100. Huomio. Pomppu. Ja. Vasen 5. 100. Yli. Ja. Oikee 4. Kirraa. Nopeenee. Oikee 3. Kirraa. Yli. Ja. Vasen 4. Oikee 5. Lyhyt. Ja. Vasen 3. Lyhyt. Ja. Vasen 5. Yli. Vasen 4. Oikee 4. Pitkä. Yli. Kirraa. 200. Oikee 90. Maali. Aja. Oikee 3. 150. Oikee 90. Lyhyt. Oikee 3. Vasen 3. Kirraa. Puoli pitkä. 120. Vasen 3. Kirraa. 100. Oikee 90. Ja. Oikee 3. Kirraa. Ja. Vasen 3. Kirraa. Kiemurtaa. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Vasen 90. Kirraa. Oikee 5. Pitkä. Kirraa lopussa. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Pitkä. Pyöree. Kirraa. Vasen 3. Älä. Lyhyt. Ja. Vasen 90. Oikee 90. Kirraa. Pyöree. 140. Vasen 2. Oikee 3. Ja. Oikee 5. Kirraa. 150. Oikee 4. Kirraa. Älä. Nopeinen. Ja. Vasen 4. Ja. Vasen 2. Oikee 2. Pyöree. Oikee 90. 140. Vasen 3. Pitkä. Kirraa aukee. 300.
Vasen 2. Huomio. Oikein 3. Älä. Vasen 3. Oikein 6. Vasen 3. Kirra ja oikein serpo. Oikee 5. Vasen 3. Älä. Kirraa. 120. Lyhyt. Oikee 4. Älä. 100. Oikee 2. Puoli pitkä. Pyöree. Vasen 2. Pitkä. Ja. Vasen 90. Ja. Vasen 90. Oikee 90. Älä. Ja. Vasen 3. Kirraa. Ja. Oikee serpo. 120. Vasen 90. Älä. Kirraa aukee. 120. Lyhyt. Oikee 3. Älä. 160. Kiemurtaa. Huomio. Jarru. Vasen serpo. Oikee serpo. 180. Vasen 4. Pitkä. Aukee kirraa. Ja. Oikee 2. Älä. Vasen 4. Puoli pitkä. 100. Oikee 3. Pitkä. Kirraa 90. Ja. Oikee 2. Vasen 2. Pitkä. Pyöree. Ja. Oikee 90. Ja. Lyhyt. Vasen 3. Älä. Lyhyt. Oikee 4. 120. Huomio. Oikee serpo. Vasen 90. Pitkä pyöree. Kirraa. Älä. Kiemurtaa. Ja. Oikee 3. Vasen 3. Älä. Kapenee. Oikee 90. 300. Vasemmalta. 100. Oikee 90. Kiemurtaa. Vasen 2. Pitkä. Kirraa. Oikee 4. Pitkä. 100. Oikee 3. Kirraa. Lyhyt. Vasen 4. Ja. Vasen 90. Kirraa. Lyhyt. Vasen 5. Ja. Oikee 3. Kirraa. Puoli pitkä. Ja. Oikee 5. Tosi pitkä. Kirraa 4. Oikee serpo. Vasen 3. Ja. Vasen 4. Puoli pitkä. Vasen 90. 300. Kiemurtaa.
oikee 3, älä, oikee 4 ja vasen serpo 100. Lyhyt, vasen 3, oikee serpo. Oikee 6. Oikee 5, pitkä, kirraa. Vasen serpo. Oikee 3, kirraa. 150. Oikee 5, kirraa. 160. Oikee serpo. 180. Vasen 5, 120. Vasen serpo. Oikee 4, huoli pitkä. 120. Oikee serpo. Vasen 4, pitkä. Kira 90. Oikee 3, älä. 120. Lyhyt, vasen 4. Ja vasen serpo. Oikee 6. Oikee serpo. Vasen 3, pitkä. Kirraa. 140. Oikee 4, älä. 250. Vasen 3, pitkä. 160. Vasen 4. 100. Vasen 6. Tupla huomio. Oikee 2. 150. Oikee 6. 180. Vasen 3. Pitkä. Kirraa. Älä. 140. Oikee 3. Pitkä. Kirraa. 90. Varo ulkona. 150. Vasen 2. Pitkä. Pyöree. 180. Vasen 3, pitkä, kirraa, älä. 200. Oikee 3, kirraa, huoli pitkä. 200. Varo. Oikee serpo. Vasen 3. 100. Vasen 2, älä. Oikee 3, älä. Vasen serpo, älä. Oikee 2, kirraa. 100. Oikee 4, älä, kirraa. 100, lyhyt. Vasen 4. 150. Oikee 4, älä, nopeenee. 300. Varo. Vasen 90, älä, ja lyhyt. Vasen 3. Kiemurtaa. 140. Varo! Vasen serpo hämää! Oikee 6.
Vasen 5. Älä. 180. Oikee 4. Pitkä. Kirra. 140. Oikee serpo. Ja. Vasen 3. Tosi pitkä. Kirraa 90. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Vasen 6, leikkaa. Heti. Oikee 4, leikkaa. Vasen 6, pidä oikee. Yli. Oikee 6, ja. Vasen 4, heti. Oikee täys. 120. Vasen serpo. Heti. Oikee 6. Ja. Vasen 6. 120. Oikee 6. Heti. Pidä vasen. Vasen 6. Leikkaa. Ja. Oikee serpo. 200. Nyppy! Varo! Vasen 3! Irra pahasti! Heti! Oikee täys! 200! Oikee täys! Leikkaa! 200! Oikee 6, leikkaa. Vasen täys. Pidä vasen. Vasen täys. Varo. Oikee täys. Yli. Tupla huomio. Vasen 3, irraa pahasti. Heti. Oikee 4. 120. Hyppy keskeltä. 120. Oikee 90. 100.
Vasen 3. Levenee. Ja oikee 4. Ja vasen 90. Ja oikee 5. 100. Oikee 4. Yli. Vasen 4 pitkä. 350. Oikee 6 pitkä. Kirraa. 160. Pidä oikein. Ja vasen 3. Levenee. Vasen 4. Ja oikee 5. Leikkaa. Kapenee. Vasen 3. Pitkä. Heti. Oikee täys. Oikee 5. 100. Vasen 6. On. Varo. Oikee serpo. On. Oikee täys. Vasen serpo. Oikee täys. Ja vasen 6. Oikee 4. Kirraa. Vasen 90. Ja oikee 3. Vasen 5. Ja oikee 4 pitkä. Ja vasen 4 pitkä. 100. Oikee 6 pitkä. Kirraa. Pidä vasen. Vasen 4. Miinus. 180. Vasen 6. 200. Oikee serpo. Vasen 4. Heti. Levenee. Oikee 6. Pitkä. 140. Vasen 6. Kirraa. Varo. Oikee 4. Kirraa. Miinus. Pitkä. Vasen 5. Pitkä. 120. Huomio. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Levenee. Oikee 4. Yli. Pitkä.
ja miinus. Vasen serpo kirraa. Leikkaa. Oikein täys. Vasen täys. Oikein viis. Pidä vasen. Vasen viis. Leikkaa. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Nuoraks. 100. Oikee 2, älä. Oikee 90. Vasen 90, älä. Vasen 4, pitkä. 108. Oikee 3, kapenee. Oikee 2. Vasen 3, kirraa. Oikee 3, leikkaa. Vasen 3, pitkä. Oikee 4, leikkaa. Älä lopu. Vasen 4. Vasen 3, kirraa. Pidä vasen. Vasen 3. Vasen 4, leikkaa. Vasen 3, leikkaa. Oikee serpo kapenee. Vasen 5. Ja oikee 3. Vasen 3, vasen 4, pitkä. Älä lopussa. 120. Vasen 90 kapenee. Vasen 4. Oikee 3, leikkaa. 100. Vasen 3, pitkä. Oikee 5, vasen 90, kapenee. Oikee 90, leikkaa. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Lyhyt vasen 4 ja oikee 4. Vasen 5. Oikee 90.
Vasen kolme. Älä. Vasen neljä. Kirraa. Ja yli. Lyhyt. Oikee neljä. Yli nypy. Ja vasen kuusi. Pitkä. Kirraa. Huomio. Oikee servo. Huomio. Oikee viis. Kirraa. Yli nypy. Kapenee. Vasen viis. Pitkä. Kirraa. 140. Oikee viis. Yli. Huomio. Oikee neljä. Kirraa. Alas. Pidä oikee. 120. Vasen neljä. Pitkä. Kirraa. Oikee kolme. Yli nypy. Vasen kuu. Ja huomio. Yli. Ja oikee viis. Kirraa. Kapenee. Vasen kolme. Ja yli nyky. Ja vasen viis. Pitkä. Kirraa. Oikee neljä. Älä. Kirraa. Ja yli. Huomio. Vasen serpo. 120. Oikee kuus. Vasen kuus. Oikee kuus. Pitkä. Jatkuu yli nypy. Oikee viis. Huomio. Vasen kuus. Yli nypy. Ja. Oikee kolme. Kapenee. Vasen viis. Ja tupla huomio. Yli. Ja vasen neljä. Kirraa. Ja. Oikee 90. Pitkä. Oikee kuus. Yli. Ja vasen viis. Pitkä. Kirraa. Huomio. Oikee serpo. Älä. Hyppy. Ja vasen viis. Ja yli nypy. 100. Pidä oikee. Oikee viis. Kirraa. Ja yli. Vasen kuus. Pitkä. Notkoon. Ja vasen viis. Ja huomio. Pidä oikee. Oikee viis. Kirraa. Yli nypy. 140. Vasen viis. Pitkä. 250. Kirraa. Huomio. Oikee viis. Kirra kolmeks. Ja yli. Vasen neljä. Kirraa. Oikee kuus. Ja yli nypy. Pidä oikee. Vasen kuus. Pitkä. Kirraa. Yli nypy. Ja oikee neljä. Kirraa. Vasen neljä. 120. Huomio. Jarru. Oikee neljä. Kirraa. Yli. Ja vasen viis. Ja oikee 90. Ja vasen 90. Vasen neljä. Yli. Ja oikee kolme. 100. Vasen neljä. Lyhyt. 160. Yli nypy. Ja oikee neljä. Kapenee. Vasen viis. Kirra. Yli nypy. Ja oikee neljä. Kirra pahasti. 100. Vasen serpo. Vasen kolme. Ja yli nypyn. Oikee kuus. Pitkä. Kirraa. Kapenee. Vasen viis. Kirraa. Ja yli. Pidä vasen. 120. Oikee neljä. Kirraa. Heti. Yli nypyn. Ja vasen kolme. Kirraa. Lyhyt. Oikee kolme. Ja huomio. Oikee serpo. Vasen kuus. Yli nypy. Ja oikee kolme. Kirraa. Puoli pitkä. 100.
Vasen 4. 180. Vasen 6 pitkä. Oikee 5 irraa. Ja yli. Huomio. Vasen serpo. 140. Vasen 6 irraa. Ja yli. 180. Oikee 6 pitkä irraa. Ja huomio. Oikee 4 lyhyt. Ja vasen 4 pitkä irraa 3 yli. Oikee 4 pitkä. Vasen 5 älä. 100. Oikee 3 irraa puoli pitkä. Vasen 3 irraa. Ja yli. 140. Lyhyt vasen 3, älä. Oikee 3, kirraa. 100. Vasen 4, kirraa. Ja oikee 4, pitkä, kirraa. Vasen 3, kirraa. Jatkuu yli nyky. Luoraksi. Huomio. Oikee serpo. 120. Huomio. Yli. Ja vasen serpo. 160. Huomio. Oikee serpo. 160. Hyppysido. Tuplahuomio. Oikee 90. Pitkä kirraa. Vasen 3. Kirraa. Ja. Vasen 90. Kapenee. Oikee 3. Kirraa. Kapenee. Vasen 3. Älä. Huomio. Ja yli. Ja vasen serpo. 100. Oikee 3, vasen 4, oikee 3, pitkä, kirraa. Vasen 3, älä, kirraa ja yli nypyyn. Huomio. Oikee 3, pitkä, kirraa ja oikee 90. Vasen 2, älä ja oikee 4, lyhyt. 140. Oikee 6. Ja huomio. Vasen 90. Oikee 3. Huomio. Oikee serpo. Irraa. Vasen serpo. Irraa. Oikee 4. Pitkä. Irraa. 120. Vasen 6 ja huomio. Yli. Ja oikee serpo. Pidä oikee. Lyhyt oikee 5 ja huomio. Vasen serpo. Ja vasen 3. Vasen 5. Oikee täys. Ja vasen 5. Pidä vasen. Ja oikee 4. 100. Huomio. Yli. Tupla huomio. Oikee serpo. 200.
Vasen 4. Kirraa. Oikee 5. 120. Huomio. Vasen servo. 100. Vasen 4. 120. Pidä vasen. Ja. Oikee 3. 120. Vasen 5. 160. Tupla huomio. Oikee serpo. 180. Tupla huomio. Vasen 3. Pitkä. Kirraa 8. Oikee 3. Pitkä. Kirraa. Ja yli. Maali. Aja. Lyhyt. Vasen 3. Ja. Oikee. 3. Vasen 3. Kirraa. Oikee 2. Puoli pitkä. 400. Oikee 2, vasen 2. 180. Lyhyt, oikee 5, vasen 4. Ja huomio. Vasen 2. Oikee 2. 100. Vasen serpo. Lyhyt. Oikee 6. Vasen 6. 250. Vasen 90 ja vasen 6. Pidä oikee. Kiemurtaa. Lyhyt. Oikee 3. Lyhyt. Vasen 4. Oikee 4. Oikee 5. Ja huomio. Vasen serpo. Ja oikee 90. Vasen 6. 120. Oikee 5. Ja pomput. Vasen 5. Pidä oikee. 100. Tiukka. Varo. Hyppy sido. Maali.
1. Aja. Oikein 4, pitkä, kirraa 90 ja vasen serpo. Oikein 90. Vasen 5, kirraa 3, kapenee. Oikein 3, leikkaa. Vasen 4, kirraa. Vasen 5 ja yli ja oikein 4, pitkä, kirraa 90, 120. Nyppy ja vasen 3, pitkä, kirraa ja oikein 4, leikkaa. Yli ja vasen 5, pitkä, kirraa. Yli nyppy ja oikein 3, älä aukee, 120. Oikee 5, pitkä, kirraa, yli, ja vasen 3, pitkä, aukee, ja oikee 5, pitkä, varo, oikee serpo, lyhyt, oikee 4, 120. Pikku nyppy, ja vasen serpo, kiemurtaa, keskeltä, 120. Oikee serpo. Oikee 5. 100. Vasen serpo. Oikee 5 ja vasen 3. 120. Oikee 4. Pitkä. Kirraa. Ja vasen 3. Pitkä. Ja vasen 3, leikkaa. Oikee 5, yli ja vasen 4. Oikee 4. Ja oikee serpo. Yli, pidä oikee ja vasen serpo. Älä ja oikee 6, yli. Oikee 90, leikkaa. Vasen 3, leikkaa. Pomppu, pidä oikee. Varo, älä. Vasen 90, pitkä. 100. Varo, älä. Oikee 3, pitkä. Yli nyky. Ja vasen 2. Vasen 4 ja oikee 3, pitkä. Vasen 3, leikkaa. Oikee 4, pitkä, yli. Ja vasen 4, pitkä, kirraa ja oikee 4, pitkä, kirraa, yli. Heti vasen 5. Nyppy. Ja vasen 90, kirraa, pidä. Ja oikee 6, pitkä, kirraa. Varo, kapenee. Ja vasen 5, kirraa. Huomio, vasen 4. Ja oikee 5, älä. Ja vasen 6, oikee 3, kapenee. Vasen 6, pitkä. Ja 150. Vasen 90, pitkä ja oikee 4, pitkä. Ja vasen 5, oikee 90, pitkä ja vasen 3, 100. Oikee 4, pitkä ja vasen 90, pitkä, varo, kapenee. 120. Jarru. Oikee 90, pitkä. Ja vasen 4, pitkä. Oikee
Oikee 3, pitkä, kirraa. Huomio. Kapenee. Ja vasen 3, pitkä, aukee. Oikee 3, älä. Vasen 5, älä. Oikee 90, kirraa, yli. Vasen 5, oikee 4, älä. Vasen 5, kirraa. Ja vasen serpo. Kiemurtaa keskeltä. Oikee serpo. Oikee 6. Vasen serpo. Ja oikee 3. Leikkaa. Vasen 3. Leikkaa. Oikee 5. Pitkä. Ja oikee 3. Leikkaa. Vasen 5. 100. Oikee 5. Pitkä. Kira 3. Nopene. Ja vasen serpo. 100. Oikee 2. Leikkaa. Ja vasen 6. Oikee 4. Leikkaa. Kirraa. Yli. Vasen 5. Pitkä. Ja vasen 2. Kiemurtaa. Keskeltä. Oikee 90. Ja yli. Pidä vasen. Oikee 4. Älä. Vasen 2. 100. Kiemurtaa. Oikee 5. Vasen 6. Varo. Yli. Ja oikee 90. Pidä oikee. On. Ja vasen 3. Leikkaa. Oikee 6. Pitkä. Ja oikee 4. Leikkaa. Heti. Vasen 5. Pitkä. 140. On. Vasen serpo. Oikee serpo. Vasen täys yli. Oikee 5 ja vasen serpo. Oikee 2 pitkä. Ja vasen 3. Hyppy. Kiemurtaa. Hyppy. Pidä vasen ja oikee 2. Älä ja vasen 2. Oikee 3 pitkä. Ja vasen 2 pitkä. Oikee 90. Älä yli nyky. Oikee 5. Vasen 3. Hyppy pitkä. Pidä vasen. Oikee 6. Oikee 90 ja vasen 90 pitkä ja oikee 5 vasen 90 ja oikee 3 pitkä levenee yli hyppy keskeltä vasen 90 maali. Aja.
Oikee 5. Vasen 6. Vasen 4. Oikee 90. Vasen 4. Oikee 6. Vasen 6. Vasen 6. Ja yli nypyyn. Oikee 90. Oikee 4. Vasen 3. Oikee 5. Oikee 5. Vasen 4. Vasen 6. Vasen 5. Pitkä. Oikee 4. Vasen 5. Vasen 4. Oikee 4. Vasen 6. Ja yli nypyy. Vasen 5. Pitkä. Ja huomio. Kirraa. Oikee 4. Vasen 4. Oikee 5. Ja yli. Oikee 4. Vasen 3. Oikee 5. Vasen 4. Vasen 90. Vasen 3. Ja oikee 90. Kirraa. Oikee 4 ja yli. Vasen 5. Oikee 3. Oikee 6. Vasen 5. Pidä vasen. Maali. Aja. Vasen 3. Oikee 2. Vasen 4. Pitkä. Irra pahasti. Yli. Ja oikee 4. Rekkaa. Huomio. Hyppy. 140. Oikee 3. Älä. Huomio. Vasen 90. Kirraa. Notkoon. Oikee 90. Oikee 5. Ja. Vasen serpo. Oikee 90. Älä. On. Ja vasen 90. Oikee serpo. Vasen 4. Ja varo. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Oikee 3. Yli. Vasen serpo. Oikee serpo. Yli. Vasen serpo. Oikee 5. Oikee serpo. Nopeenee. Vasen 5. Oikee 5. Älä. Vasen serpo.
Oikee 3, pitkä, kirraa. Vasen 2, varo kulkona. Oikee 3, pitkä, kirraa lopussa. Vasen 4. Yli kapenee. Huomio. Vasen 4, oikee serpo. Vasen 3. Oikee 3. Vasen 4, kirraa yli ja oikee 4. Vasen serpo. Vasen 4. Oikee serpo. Vasen 3, kapenee. Oikee 4, leikkaa, kirraa, kapenee. Vasen 3, leikkaa, kirraa. Pomppu. Oikee 90, leikkaa. Vasen 3, oikee 3. Pomppu. Vasen 3, kirraa. Oikee 3, leikkaa. Vasen 90. Oikee 2, pyöree. Vasen 2. Hyppy. Oikee 90. Vasen 90. Vasen 90. Oikee 2. Älä. Vasen 2. Oikee 90. Vasen 3. Vasen 90. Kirraa. Oikee serpo. Oikee 90. Vasen 3. Kirraa. Oikee 90. Vasen 90. Älä. Oikee 90. Kapenee. Vasen 3. Oikee 3. Ja. Oikee 3. Vasen 90. Plus. Hyppy. Vasen 4. Pitkä. Oikee 90. Pomppu. Hyppy, pidä oikee. Vasen 3, kirraa. Vasen serpo. Oikee serpo. 200. Pidä vasen. Ja oikee 3, puoli pitkä. Vasen 3, leikkaa. Oikee serpo. Vasen 5. Vasen serpo. Oikee 5. Ja yli. Ja vasen 4. Älä. Oikee 3. Vasen 3. Älä. Oikee serpo. Yli. Ja vasen 5, kirra. Oikee 90, pitkä. Vasen serpo. Oikee 3, pitkä. Vasen serpo. Oikee 4, älä. Vasen 4, oikee serpo. Vasen 6. Ja. Oikee 5, pitkä. Vasen serpo. Oikee 6. Oikee serpo. Vasen serpo. Huomio. Ja yli. Ja oikee 3. Tiukka. Oikee 3. Kapenee. Vasen 90. Älä.
Vasen 3. Oikee 2. Vasen 3. Kirraa. Yli kapenee. Oikee 3. Kirraa. Vasen serpo. Oikee 5. Oikee 90. Pyöree. Vasen 3. Kirraa. Oikee 3. Pitkä. 100. Huomio. Hyppy. Tupla huomio. Yli. Ja oikee 4. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Jarru. Oikee serpo. Vasen 4. Kirraa. Pomppu. Oikee 90. Pitkä. Pyöree. Pomppu. Hyppy sido. Oikee 90. Älä. Vasen 3. Pitkä. Oikee 3. Kirraa. Vasen 90. Oikee 90. Vasen 3. Hyppy sido. Vasen 4. Oikee 3. Kirraa. Oikee 4. Vasen serpo. Oikee 3. Kirraa. Yli nyky. Ja vasen 90. Älä. Oikee 2. Vasen 5. Vasen 90. Pyöree. Oikee 3. Kirraa. Ja yli. Vasen 3. Pitkä. Älä. Maali.